salkku. Saakeli. Ei. Ei perke. Päivää. Mun äiti heitti vahingossa mun pyykkipussit roskiin ja toi auto haki meiltä roskat, niin voisinko mä mitenkään mennä penkomaan? Nimittäin niissä pusseissa oli mun pyhävaatteet. Se ole oikein soveliasta. Äiti on sairaalassa. Mä en mitenkään haluaisi, että se pahoittaa mielensä, jos se nyt sieltä koskaan pääsee pois. Tai sitten jos ei se pääse, niin siinä tapauksessa sille pyhäpuvulle ainakin olisi käyttöä. Ymmärrän. Mun äiti kuoli 2 vuotta sitten. Jos mä löydän ne pussit, niin mä annan sulle löytöpalkkion. Minkä takia mulle? No se on vähän pidempi juttu. Ei sitä, veli, hyvä tuollakaan hommalla herran huonetta rakenneta. Ootko ihan varma? Tässä. Ole hyvä. Paremman elämän alkuun. No kiitos. Vaikka ei mulla kyllä krapulaka oo. Muista, ei koskaan ole liian myöhäistä aloittaa alusta. Ei se nyt niin vaikeetakaan oo. Mä oon sen aika monta kertaa tehnyt. Vai niin? Niin. On se, kun pultsaritkin liikkuu nykyään autolla. Elintasosairaus. Pitäisikö toi kuomu laskea alas? Kyllä se vauhdista putoaa alas.